Into on mukana viemässä Seinäjoen kaupunkia kohti lentävää tulevaisuutta. Me ollaan parhaillaan teettämässä selvitystä kaupunki-ilmailun tulevaisuudesta ja siitä, mitä se tarkoittaa meidän alueen yrityksille. Nythän puhutaan siis miehittämättömistä ilma-aluksista, eli tutummin drooneista. Ja tätä selvitystä meille tekee Robots Expert Finland, joka on Suomen johtava asiantuntijayritys tällä alalla. Täällä on tänään käymässä Robots Expertin toimitusjohtaja Tero Vuorenmaa, niin käydäänpä kysymässä Terolta vähän lisää, mitä tämä selvitys pitää sisällä. Moi Tero! Moi! Katoin autohuoltoa. Ihan Helsingistä asti. Joo. No ihan mahtavaa. Mutta hei, te olette tehneet näitä kaupunki-ilmailuselvityksiä muun muassa Tampereen ja Helsingin kaupungeille. Niin minkä takia kaupunkien on tärkeää miettiä näitä asioita? Niin, lähitulevaisuudessa dronet tulee lentämään enemmän ja enemmän kaupungeissa. Esimerkiksi keräämään erilaista dataa kaupunkiympäristöstä, mutta myös kuljettamaan erilaisia tavaroita. Ja vaikka ne sitten autohuollot, työtoajaneuvot, jos ne ei ole liikenteessä, niin se on yrittäjälle iso raha. Ja joskus saatetaan lähteä vaikka Lapualta asti hakemaan yhtä pientä laakeria. Ja tulevaisuudessa nämä laakerit voitaisiin tuoda esimerkiksi huomattavasti nopeampaa vaikka dronet. Mutta hei, tässähän on firma, jolla liikkuu paljon varaosaa päivittäin, niin mennäänpä kysymään, että olisiko heillä tarvetta droonien käytölle tulevaisuudessa. Mennään! Moikka! Meillä olisi drooneihin liittyvää kysyttävää. Oletteko te miettineet, että voisiko teidän varaosat liikkua drooneilla tulevaisuudesta paikasta toiseen? Ei ole mietitty asiaa, mutta miksei se voisi olla hyvä vaihtoehto. Mites? Kuinka usein teiltä puuttuu esimerkiksi joku tiiliste tai laakeri huoltoteissa? Yllätyksiä huollossa korjauksessa tulee aina, että melkein päivittäin jotain tarvetta on sitten, että myös nopeasti osa. Eli kuulostaa siltä, että teilläkin voisi olla tarve liikutella varaosia luoneella. Ehdottomasti se voi olla tulevaisuudessa validi vaihtoehto. Meiltä on lähdössä kysely yrityksille, jossa selvitetään drone-logistiikan tarpeita, niin laitetaan teillekin tämä kysely tulemaan ja olisi tosi hienoa, jos ehdit käydä vastaamassa siihen. Joo, laittakaa vaan vastaamaan.